5, 4, 3, 2, 1. Tosiaan pakettakaa poppis, nopita ja sänkki ja yökkis. Jos ei. Mä ehkä. Mulla ei enää, pikviksää ei näy kenellä. Meillä oli nyt vaan yksi siellä, et nyt me ollaan kuusessa sitten. Paitsi jos kaikki on ihan vitun tarkkana ja koittaa tosiaan olla ottamatta entä stäkkejä. Ja jos ei oo yli 10, mutta on 9, mistä sä otat itse jos sen 10 näkyy. Noniin, elikkä poppis vielä. Noniin, meillä on 4 siinä. Voitais periaatteessa ottaa kyllä 5kin, mutta mennään 4. Elikkä menettä sinne sit. Poppis, demoni, yökki, sänkki. Moriinikin ois kyllä voinut, mutta tää on ihan hyvä näin. Vittu kun mä en heti tekee mitään läpsyä, niin... Nyt ei sitä äsken. Väistätte vaan kaikkea paskaa ja ette mieti sitä depsittämistä tai ollenkaan. Hiilut miettii ehkä vähän hiilaamista. Ei tässä tarvi hiilaa, koska kukaan ei osunut. Joo se, se on. Pakosti aina se joku ottaa. Minkä? Kyllä se... No hyvä, se menee hyvin. Keskittyy. Sama fokussi vielä päälle. Nyt mä aloitan ton. Okei, okay, Morini taitaa ottaa ainakin Platu. Morini, Platu. Jäättävä karvois kanssa Forces. Pelataan vielä toi toinen rotti, ettei myös sitten liikaa jatkoa. Täälläkään vielä Forcetta. Tähän mulle tuli, ei haittaa mitään. Gimple ottaa väkisi. Kaamakin pitää ottaa väkisi. Et ota väkisi, jos et osu mihinkään turhaa, älä ota sit. Ei pittu! Kaipis se liian kaukana hiilosta, sori näistä. Tulee Kyrmy ja Outsi, että sit nopeesti niitten kukaan. Se rotti on siinä jossain. Joo. Joo, tää ihan takaa vittu. Oi, hyvä. Vielä menee ihan hyvin. Sä loistaa Roso. Sori, ei kerke millään sinne. Ei kerke. Meillä on 4. Joo, mä en vielä pidä. Hyvä, väistäkää. Oi oi! Mä en tiedä, kerenny siihen, kun oli tuo rotti tossa. Oi vittu, hyvä, hyvä, hyvä. Tällaista, varkaa, varkaa sitä paskaa. Punaiset lähtee paskaa seinän terstikoon. Hyvä, pysykää hengissä. Älkää kattokaa vaikka bossia ollenkaan, pelkästään ittenne. Älkää kun... Ei vittu, hatsisori mä ihan kuusi otin 10 näistä kymmentä. Nyt jos mä en kusee yhtä, niin tää onnistuu. Sä aloitat tankka. Ei, meillä on 5 jo. Koittakaa kaikki olla niin, niin minimistä äkellä kuin pystytään. On nyt jo vähän liikaa tulossa. Ja sitten tätä rottia pitäisi olla vähän enemmän jonoa. Vähän jonottakaa sitä rottia, se on hyvä. Porsaanko mä 17 kiltä? Ei. Okei.
kukaan ei farsatannu ollenkaan. Meillä on nyt on niinku aika monta MCS. Kaikki stäkkään vauhdilla tonne. Kaikki stäkkään kuulee asat, mutta tarvitaan nää kaikki CC-tä voitte saada. Tankka, tantta pois. Hyvä. Nuke. Kyllä se menee. Loistavaa. Sitten äkkiä spreadi, ettei tuu paskaa. Ja... Miks nyt tulee se lörro? Sama deadly rotti, kun pääs painkoon. Hyvin on jonotettu ainakin tähän mennessä. Rupoitat. Älkää fungisekko kukaan, että nyt on tarpeeksi. Kattokaa vaan, että on seiso paskassa. Stäkki. Mä vois tunnet. Hyvä. Loistava. Sitten väistäkää paljon. Älkää välttää siitä niin paljon. Niin se on paljon sitä ytökkää sinne. Älkää välittäkö bossista, kattokaa vaan sitä maata. Nyt taas lääke, jos sä et kuse mitään, niin tää onnistu. Ei ikinä. Ikinä mitta. Joo, fokussia vaan. No, niin sä kusit jo. No mun pitää sinne kanssa MCS vaan sit mennä Volatile Rotin ja bossin kanssa tonne. Kukaan ei seuraa sitä bossista siinä. Ja kaikki menee vaan kuuhun seisoo vissi. Joo. Kattokaa rotteja vähän mihinkä viette hyvä. Mä oon vähän stantsi. Rotti 5. Vielä ei tarvitse ainakaan alkaa mitään pakottaa. Näyttää ihan hyvältä näin. Ja vittu tulee vielä yksi. Tulee. Fokusia vaan. Kuolee. Jees! Loistavaa! Helppoa.